Viimeiseen otteluun lähdettäessä Pelicans oli turkulaisia pisteen jäljessä, mutta maaliero puolsi lahtelaisia. Pussinokkien voittaessa ei TPS:lle tasapelikään olisi riittänyt. Ensimmäisten erien jälkeen tilanne näytti lahtelaisittain lupaavalta. Raumalla ei maaleja nähty ja Turussa Blues johti Petri Lammassaaren maalilla 0-1. Toinenkin erä oli Raumalla maaliton, mutta Turun HK-areenassa isännät tuulettelivat tasoitusta. Toisen erätauon aikana päivitetty tilannekatsaus herätti Pelicansin taisteluun. Reilut 13 minuuttia ennen päätössummeria Vili Sopasen ujuttama osuma nosti Pelicansin jälleen pois karsintaan vievältä pykälältä. Samaan aikaan Turussa Blues oli siirtynyt Jere Sallisen osumalla 2-1 johtoon. Vain vajaa minuutti edellisestä ja Justin Morrisonin rannelaukaus nosti karsintapelon takaisin Pelicansin niskaan. Tämä jännitysnäytelmä ei olisi voinut tiukemmaksi mennä. Tuomas Suominen nosti Turun kiekkoylpeyden tasalukemiin ainoastaan minuutti ja 24 sekuntia ennen kolmannen erän loppua. Molemmissa halleissa karsian kohtaloa siirryttiin hakemaan voittomaalikilpailusta. Videoiden tarkastelun jälkeen Mario Valeri Trabukkon veivaus tulkittiin maaliksi ja tieto TPS-voitosta kantautui myös Raumalle. Vaikka Pelicans kaksi pistettä mukaansa nappasi, karsinnat oli tyly tosiasia. Turussa kuiville pääsyä juhlittiin kuin mestaruutta. Lopulta vain yksi vaivainen piste ajoi Pelicansin taistelemaan liigapaikasta.